Moro! Tiedättekö, mitä kannattaa tehdä, jos haluaa mennä ulos kuvaamaan, mutta ei halua, että kukaan tulee häiritsemään? Kannattaa lähteä ulos sateella. Tai ukkosella esimerkiksi. Niin, ei mulla oikeastaan mitään semmoista ihmeempää asiaa ollut, sateenvarjokin vuotaa. Ajattelin vaan lähteä vähän liikkeelle ja kun on tullut tässä mädännyttyä tuolla sohvan nurkassa aika monta päivää silleen, no on mennyt jossakin käynyt tietenkin, mutta tullut illat aina istuttua siellä vaan ja juteltua ihmisten kanssa tainit chatissa. Tätä muuten riittää tätä vettä aika hyvin täällä. Tässä menee siis polku. Yritän taiteella täällä jossakin hieman sivummalla. Oikeastaan aika hauskaa. Mehän kesällä aloin niitä pitämään tämmösiä pitkiä chattisessioita. Ja ajattelin, että ja pidinkin aluksi kerran kuukaudessa suurin piirtein. Ajattelin, että se on semmonen mukava väli aina silloin tällöin rupatella ihmisten kanssa. Niin sillä ihan kun tulee pisaroita läpi tuosta varjosta tällä hetkellä valuu naamalle. Tosiaan kuukauden välien oli niinku tarkoitus pitää ja jotenkin se homma on sitten vaan lipsahtanut siihen, että on tällä viikolla istunut joka ilta sohvalla ja pitänyt kameraa päällä joko omassa tinyssä, jonkun toisen tinyssä, omassa hangoutissa tai jonkun toisen hangoutissa. Mä en tiedä, onko mä jäänyt jotenkin nyt koukkuun tähän juttuun. Toki eihän se välttämättä ole siis millään tavalla huono asia. Sehän on siis sosiaalista kanssakäymistä, mitä siinä harjoitetaan. Itse kun on, no siis olen sosiaalinen ihminen kyllä, joo. Mutta siis sanotaanko, että tämmöisessä niin kuin ihan kasvokkain tapahtuvassa live-tilanteessa, niin me ei välttämättä kauhean pitkään jaksa olla sellainen sosiaalinen. Että niin kuin tiettyyn pisteeseen asti kyllä, mutta sitten niin kuin jossain vaiheessa vaan energia loppuu, että ei niin kuin mieluummin vaan lähtisi kotiin jos siitä tai jonnekin muualle. Tai sitten vaan niin kuin ihan vaan pois jonnekin. Ja me on huomannut, että nämä chatit, mulla valuu pää niin kuin vettä tässä ihan solkenaan tällä hetkellä. Niin chatit on aika hyvä vaihtoehto siihen, että jos nyt ei ole just semmonen niin kuin valtavan sosiaalinen fiilis, että haluaisi ihan lähteä niin kuin ihmisiä näkemään silleen niin kuin elävänä, lihana ja verenä, niin voi niin kuin iskeä kameran päälle ja katsoa, ketä tulee paikalle. Ja se, mikä tässä on kaikkein hienointa ollut just, on se, että joka kerta, kun olen sitä chattia pitänyt, sinne on joka kerta tullut aina vaan enemmän ja enemmän porukkaa, uusia ihmisiä. Toki siellä pyörii myös edelleen ne vanhat hyvät tyypit aina paikan päällä. Ja tässä on niinku huomannut sen, että mitä useammin niitä pitää ja mitä useammin niitä ihmisiä siinä tapaa, niin sitä niinku kovempi tai suurempi tarve tulee sille, että haluaa nähdä niitä ihmisiä ihan niin kuin silleen oikeasti kasvotusten. No voi fuck. Joo, ihan pikku hetki. No niin, täällä taas. Nyt meidän ihan varmaan on, että onko linssi huurussa vai onko tuo minun näyttö vaan huurussa. Toivotaan, että vaan näyttö on huurussa. Mutta jos linssi on huurussa, niin se on minä, kuka täällä edelleen on. Niin siis on tullut semmonen, niin kuin siis koko ajan kasvaa semmonen tarve niin kuin nähdä niitä, koska siellä on siis aivan loistavaa porukkaa aina paikan päällä, tosi hyviä tyyppejä. Ja tietenkin luonnollisesti ympäri Suomea, että niitä nyt ei silleen niin kuin voi ihan tosta noin vaan nähdä. Tää pahenee vaan. No, ihan kohta tulen taas takaisin. On muuten ihan idiootti hommaa kävellä täällä niinku. Millä hemmetillä minä pääsen tästä eteenpäin? No, aha. Sade tuntuu loppuvan.
No tota, me siis seison tällä hetkellä niinku näin täällä. Te pidätte varmaan minun ihan idioottina. Mekin pidän. Mutta ei se mitään. Hukkunen jylisi tuolla kaukana. Me koetan päästä tonne. Katsotaan, miten onnistuu. Se tuntuu, että Canon ei välttämättä suosittele, että kameraa käytettäisiin tämmöisissä olosuhteissa, mutta ei sille voi mitään. Nyt me on taas tämmöisellä pienellä kuivemmalla pätkällä tässä, mutta ei, ei tässä on mitään tolkkua. Ukkostaa, joo. Vaivaantunut hiljainen hetki. Eipä koita nyt loikkia, tuolla etempänä näyttäisi vähän kuivemmalta, kun vaan pääsen tuosta niin kuin reunaa pitkin menemään, niin me jatkan siellä, jos mulla tulee jotain tästä vielä mieleen. Katsotaan. No niin, nyt täällä on ihan niin kuin kuiva väylä edessä, ainakin seuraavat 50 metriä. Eli mihin minä jäin? Minä jäin siihen, että siis koko ajan vaan kasvaa niin kuin halu ehkä niin kuin siis nähdä niitä ihmisiä ihan oikeastikin. Tämä nyt ei edelleenkään tarkoita sitä, että olisin valtavan harmistunut siitä, että en päässyt Tubeconiin, koska se olisi ollut taas sitten niin kuin minulle niin kuin väärän oloinen paikka. Minä siellä tungoksessa kuitenkaan olisi. Ja no, olen tätä selittänyt ennenkin, miksi. Ihan sama, kuitenkin. Niin, mutta onneksi tässä nyt syksyn mittaan on tulossa näitä, on sitä Tampereen miittiä ja on Kuopion Family Nightia, joihin kumpaankin, jos se nyt sit ihan jotakin ihmeitä tapahdu tai kelit on hirveät sen Tampereen osalta, niin olen aikeissa osallistua kyllä. Eli en yhtään tiedä mikä tämän koko videon pointti enää oli, mutta siis sanotaan nyt tässäkin kaikille kiitokset, ketkä olette siellä chatissa ollut paikalla. Te olette loistavaa porukkaa. Teidän kanssa on hauska viettää iltaa tälleen tekniikan välityksellä. Ja jatketaan samaan malliin. Joo, mä tiedän, että iso osa tästä videosta oli semmoista ärsyttävää vastavaloa ja ei näy naamaa ja kauheita taustakohinaa ja kamera heilu ja kaikkea muuta. Mutta ei se mitään, koska mä tiedän, että kyllä te annatte se anteeksi.